Mä en halua valittaa, mutta miksi lapsille annetaan soittimeksi nokkahuilu? Ei siinä ole lapsella mitään mahdollisuuksia menestyä. Vai tunnetteko ketään huippunokkahuilistia? Koska olitte itse viimeksi nokkahuilukeikalla jäähallissa? Koska oli listoilla nokkahuilulevy? Se on kuulkaa aika vaikea kitaraa vastaan kilpailla. Ei mä hyönen. Skulatsa vie sitä huilua. Triangelistillakin on enemmän keikkaa. Vähän kuin rollaattorilla lähtisi pyöräilykisaan. Siinä on ura huipulla heti esikoulussa, kun piippulavaari on suurin piirtein tunnistettavissa.